Tervehdys! Nyt jos viimeistään on tullut todistettu, että kevät on tosiaankin uskon asia, semmoista myräkkää piisaa. Pari päivää on pari isompaa kauppaa ollut lakossa ja kyllä tämä vähän panee tätä Suomen kansan kestokykyä tai kuuluisaa resilienssiä hiukan epäilemään, kun kaupan hyllyt tyhjenivät jo parin päivän työn seisauksen aattona. Hei pojat, sitä kotivaraa tällä tavoin kerrytetään. Eikös meillä kaikilla se 3 päivää varastoja ollut jo valmiiksi tässä pandemioiden ja muiden hässäköiden aikana kerättynä, että mennäänpäs nyt siitä kohti lauantaita niin, että heilahtaa. Tuolla eduskunnassa on pikkuisen kyselty, että mitäs järkeä oppositiolla on puuhata välikysymystä nyt, kun vaaleihin on aikaa enää alle 2 kuukautta. No, siihen pätee tietysti se vanha viisaus, että jos kerran on tarkoitus kaataa hallitus, niin välikysymyksellä on hyvä harjoitella. Se on vähän niin kuin se raastepöydästä sopii aloitella. Muutenhan eduskunnalla ei enää hirmuisesti tekemistä tässä ole ennen vaalilomaa, joten kyllä tässä joutessaan varmaan voisi ne NATO-lait hyväksyä valmiiksi odottelemaan Unkarin ja Turkin ratifiointeja. Turkin ja Syyrian maanjäristyksen kuolonuhrien luku on noussut jo yli 20 000 ja näinhän tässä valitettavasti yleensä käy, kun uhrien määrä kasvaa sitä myötä, kun raunioita raivataan. Tämä ikävä luonnonkatastrofi on saanut jotkut täällä ehdottelemaan sellaistakin, että Suomen ja Ruotsin ei nyt pitäisi auttaa Turkkia, kun Turkki on ollut meille muissa asioissa ilkeä. Tämä lähestymistapa on erikoinen, koska oikea vastaus ja ratkaisu on tietysti täysin päinvastainen. Nythän Suomella ja varsinkin Ruotsilla on suorastaan huikea tilaisuus auttaa Turkkia jopa tavanomaistakin enemmän tässä hädässä ilman, että kukaan pääsee syyttelemään Turkin mielistelystä. Tämähän on kerrassaan tämmöinen klassinen win-win tilanne. Täällä kotimaassa puolueet ovat julkaisseet vaalisloganeita ja nehän ovat taas kerrassaan varsin omituisia. Sinun puolellasi nyt on aika tai eteenpäin, kun kaikesta parhaan vaalisloganin näihin oloihin on jo aika päiviä sitten kirjoittanut Juice Leskinen, ja sehän kuuluisi tälläkin kertaa ja sopisi kaikille yhdessä itkien. Viisaat ne sanoo puheilla vaan, ongelmat pystyy ratkaisemaan, vaan kun ei kuuntele kumpainenkaan, tuskan voi voittaa vain yhden.